Janne Käyhy tässä, terve. Tervetuloa mukaan seuraamaan mun selkätreeniä. Tänään se pitää sisällään 3 liikettä ja ne ei tule olemaan ihan 110-prosenttisesti vedettyjä, koska ulkonakin on varmaan 30 astetta lämmintä, niin säästellään hieman vanhaa miehen kroppaa myöskin tuleviin päiviin. Ja treenihan alkaa luonnollisesti mun mielestä selkää parhaiten leventävällä liikkeellä, eli aivan oikein leuanvedolla. Sen jälkeen mä ajattelin tehdä T-tankosoutua, että saa niihin latseihin pihveihin vähän paksuutta. Ja kolmantena liikkeenä ylhäältä vetoja tuolla vipuvarsilaitteella. Sillä saa hyvän venytyksen ja pitkän liikeradan. Tällä saa ihan riittävän pumpin aikaiseksi. Aamuaerobiskin tuli heitettyä, eli pieni lenkki pyörällä, nimittäin moottoripyörällä. Nyt enää pienet kevyet lämmittelyt ja sitten tosi toimii. Lähdetään. Jos alkulämmittelystä tulee näin lämmin, niin mitähän mahtaa käydä treenikössä? Mä otan ihan pari liikettä taajassa lämmittelynä ja venyttelynä, että näitä ei vielä lasketa. Että saadaan pikkasen selkeä lämpimään ennen kuin lähdetään vetämään leukaa. Ja nyt se alkaa, eli leuvavedolla lähtee selkätreeni käyntiin. Mä itse tykkään käyttää remmejä, koska silloin mun ei tarvitse puristaa käsillä niin kovaa tangosta, ja voin keskittyä pelkästään siihen supistavan liikkeeseen ja saada sen tuntumaan kaikkien parhaiten tänne ylös selkään, minne se kuuluu. Kokeillaan ensimmäinen sarja. Se oli lämmittelysarja ja seuraavan pannaan vähän lisäpainoa. Tässä on 15 kiloa lisäpainoa ja samanen kymppi tavoitteena kuin äsken. Sitten 3 leuvonvetosarjan jälkeen siirrytään T-tankosoutuun. Siinä pari kappaletta lämmittelyä koordinaatiosarjoja ja sen jälkeen pari 3 kovaa sarjaa. Ja ensimmäinen lähtee nyt.
tuu ykkäisellä palautuksella, niin ei tarvitse laittaa yhtään treenipannalla. Kolmas eli viimeinen liike lähtee. Nyt kun on tämmönen kevyempi treenikausi meneillään, kesä ja kärpäset kuumaa, niin tämä riittää aivan mainiosti. Tehdään kuitenkin liikkeet puhtaasti ja huolella, eikä heijaten eikä mitään älyttömiä vipuja hyväksi käyttää. Puhtaat liikerätä, kun hyvä tulee. Tässä oli raskaan sarjan hallitseva Suomen mestarin kevyet kesäjumppa. Syksymällä vähän sitten kovempia liikkeitä, maastavetoa ja muita äijäliikkeitä kovemmalla sykkeellä. Muistakaa jumppailla ja pysykää kanavalla. Moi!